Oikein mahtavaa päivää täältä Forestin parista jälleen kerran. Tässä nyt ollaan vähän kokkailemassa ruokaa ja kuvaillaan varmaan tässä muutamat jaksot tästä heti purkkiin, että mä kuvaillaan aina yleensä 2-3 jaksoa sitten putkeen. Viime jaksossa tosiaan oltiin siellä luolassa ja me ei saada enää nyt sitten jäädä kiinni tai tää peli loppuu. Ja tämän videon aiheena olisi tarkoitus vähän kyhätä tätä placea lisää tästä näin ja me tehdään nyt yksi tommonen lockholderi tähän vielä. Saadaan noita sitten enemmän noita. Noin. Mä ymmärrän miksi tää suosta menee tänne. Pieni puki taas. Ei hitto, nyt tää ottaa näitä täältä. Tämähän me lähti ihan hyvin tää video. Mä yritän näitä tikkuja laittaa tähän. Tästä tohon kerätä noin muutamat tikut tästä nopeasti. Söin mä sen ruoan jo söin. No. Mennään ihan ajatus sekasin tässä nyt. Hei, ota se tikku. Noin. Pitäis ottaa noin lizardit tosta noin. Me saadaan tän näköjään taas luutittua sitten. Tapetaan sit vaikka toi kani tosta noin, niin saadaan illaksi sitten vielä ruokaa. Nyt löytyy apajat tikuille. On aika monta. Joo, pitäis lähteä... Mikä toi? Mikä tää on? Ei mitään haju, olisiko tää joku suoja sitten? Ei se ainakaan verta ollut, mä en tiedä mikä toi oli. Kerätään näitä tikkuja tästä vielä vai se on mun täynnä nää. Ei oo. Mun näitä on 8. No niin, me saatiin kaikki noita. Hui, mä luulin, että mä ite joudun tuohon ansaan, en onneksi joutunut. Me saatiin toinen 6 lockholderi tehty, saisko näitä. Ja tää Pugano. Ruvetaan samalla tekemään tässä nyt sitten uutta muuria ja kaataa puita näin pois päin. Näin pois päin otetaan tuolta tämmönen. Tätä me ruvetaan tähän väsäilemään sitten. Ja tässä on nyt vähän ollut ongelma, että näin oikein haluu mennä tähän niin kuin mä haluisin. Toi nyt ehkä menee tuohon, että siihen ei jää mitään väliä. Otetaan toi tikku pois. Tuolta maasta, ettei se häiritse tää duunaamista. Tässä on... Aha, se otti vahingossa 3. Saadaan yksi muuri tähän nyt ainakin tehty näillä, mitä mä oon kaahtanut tähän etukäteen. Viedään vielä toi 1 tosta ja sitten aletaan kaataa uutta puuta ja sitten uutta muuria vielä rakentaa tuohon. No, hei! Hei. Siihen saatiin toi ja uutta muuria sitten tohon noin ja tuleekohan tästä vaan tikkui. No, me kaadetaan tää kuitenkin pois. Tää on vähän tästä tiellä kuitenkin. Nyt tästä varmaan logei tulee. Toivottavasti kääntyis tonne kaatus tonne meidän kämppiin päin sitten, niin olisi helvetin hienoa. Mä kaadan tosta määstä vielä 2 lisää ja jos ne kääntyis tonne, niin ei olisi pitkä matka sitten kanniskella noita. No, se meni. Se meni nurin, niin sitten me kaadetaan tää tästä. Ja ideana olisi saada tota muuri aika paljon tehty ja sitten lähdetään tonne rannalle katselemaan, että jos me löydettäisiin jotain korpseja sieltä, että me voitaisiin tehdä semmonen pelätin tuohon meidän leirin ulkopuolelle, että me ei ehkä ne alkuasukkaat sit uskalla tulla niin helposti tänne. Niin selviydyttäisiin tääkin päivä sitten tästä näin. Ja en tiedä sanoinko tuossa aikaisemmin, että mä tosiaan saa enää sitten jäädä kiinni tai kautta kuolla tässä. Voi onneksi toi ei ole pudonnut tonne. No nyt tästä voi vaan suoraan kantaa näitä tähän helmeen. Ja tosiaan joku kysyi mulle, että pysyykö noin optionsit, niin ei mulla, kun niitä säätää, niin ne ei pysy tosiaan, että miten huomasin sen kanssa tossa nyt, mä oisin laittanut vähän grafiikoit pienemmälle, kun aina välillä pikkasen tökkii. Mulla on suht hyvä kone, mutta silti ei jaksa pyörittää. Nyt kaadetaan tämä seuraavaksi tästä. Ja aika paljon oli tullut kaiken näköistä vinkkiä noihin mun videoihin. Kiitos näistä vinkkeistä. Osan mä olin jo tiennytkin sitten etukäteen, että mitä ei ollut vielä siinä edellisessä videossa tiedetty.
mä kuvailen näitä kato monta kerralla, niin ei välttämättä sitten se tieto välitys sitä videosta, että mä oon saanut tietää sitten muutaman päivän sen jälkeen, että näitä saattaa kuvata niinku kolme kerralla ja sitten mä uppaan joka päiväksi yhden. Ne saattaa olla siinä vaiheessa kolme päivää vanha se video, että te näette sen. Menikään se yksi logi tonne sisäpuolelle, joo. No. Alkaa olla tosi hyvässä mallissa, me voitais melkein seivaa nopeasti tohon. Sitten lähdetään tuolla rannalla käymään, seivataan. Toivottavasti tämä nukkuuks tää ei helvetti tule, mutta nyt pimeetä. Tää olikin vähän kusinen homma nyt. No, saatiin ainakin seivattua, niin tosta pystyy sitten jatkaa pelailua, jos vaikka kuvallaan. Niin ei menetä noita muureja, mitä ollaan rakennettu tohon sitten. Noin. Nyt pitää vähän miettiä uudestaan, että mitä me tehdään seuraavaksi. Mä haluais kauhean pitkälle lähteä tästä kämpistä, koska mulla ei ole mitään molotovirakennusvehkeet eikä mitään. Muuri alkaa olla hyväs kuva, siis sen kun saisi tänne asti tehtyä. Tähän ainakin. Ne olisi hemmetin hieno. Sitten sen jälkeen aletaan puhutaan tänne toiselle puolelle jotain ainakin. Mutta kai voitais ehkä tästä jotain puuta kaataa, mutta mun pitää rukoilla nyt hindulaisia jumalia tai mitä kaikkea jumalia tää saada nyt sitten onkaan ikinä, niin niiltä jumalilta, että mä saan rauhassa rakentaa tuo aidan tuohon. Kaadetaan nyt ainakin yksi puu tässä, mä pitää varmaan mennä tuonne leirinuotiollekin vähän lämmittelee sitä, ettei tuu liian kylmä. Toi kaatu tuosta käänny tänne päin sitten väärään suuntaan. Oi, kun lentää hienosti noin pökäleet tossa noin. Tää tulee nuotio ääreen, mä kannan näin tähän, mä käytän näitä kohta. Toi on näköjään sammunu. Tuu tää on tää pimeät, mä dikkaan yhtään tästä, kun nää alkuasukkaat tulee. Meihin tämmönen jänishousu, niin sitten pelästyy aika hyvin. Tää liekkeä ei oikein suosta palaa tässä, kun vettä sataa. Tässä saadaan joku sellainen nuotio, mikä tehty sellainen, mikä ei heti sitten... Mitäs tässä on puu? Kaadetaan toi tosta. Mä muistan, että tässä tämmöstä olisi ollut. Onko tää kasvanut tähän vai? Kyllä me nyt tää saadaan tästä kaadettua. Pitäis mennä hakemaan noin kaksi tukkia tuot kohta. Lämmitellään tosta noin ja koetaan pysyä mahdollisimman paljon vaan tässä leirin lähellä. Että saatais vähän näkyvyyttä, kun meillä ei edes ole taskulamppua. Näin tänne lämmittelee. Seuraavaksi sitten muuria. Putos tonne veteen varmaan. Toi kerkes lähtee karkuun tosta toi jänis. Siihen uutta. Mä katsoin, ettei jästö ei pudonnu. Tähän jäi ainakin kolme. Täytyy vaan nyt... Ai meillä onkin tässä nää hyvä. Ei tarvi mennä tästä leiristä pitkälle, me saadaan yksi muuri taas tehty. Mä en tiedä, menettääks tästä jotain HP tai kuoleeks tää tai jotain sitä, että liian kylmä, niin pysytään tässä leirinuotion lähellä. Lämmitellään tässä vähän se itteemme. Mä en tiedä, pystyn mä seivaan uudestaan, että lähteeks tää yö pois nyt. Katsotaan. Mä nyt sanoin, että tää kaatu. Jäi vähän aikaa musta ruuttua. No niin. En kaatun onneksi, mutta yö ei lähtenyt mihinkään. Miten musta kuulostaa, että täällä olisi joku. Siinähän niitä on, että on yksi äijä roikkuu tuolla ilmassa. Ette tuu, et tuu. Mulla on kylmä. Lähden vaan vetää. ET2. Lähden menee. Et huutele niitä kavereita tänne. No, täytyy lataa sit toi save. Kattokaa toi yhtä. Näettekö tuolla? Ilmas roikkuu tuolla puussa. Tuo noin. En uskalla kattoo sinne, kun tää jäbä on tässä. Mihin se hävis? Puun läpi meni.
Ei paljon nää muurit vissiin auta. Nyt se jätkä juoksee tuolla. Tällähän voisi tehdä tällainen nyt, kun se pukaa tuo välissä. Ala tulla sieltä. Noniin, mitä? Ei kiva, ei kiva, ei kiva! Nyt niitä on ihan liikaa täällä jo. Kolme äijää. Vissi jos toi yksi sitten tulee. Se voi olla meidän pelastus, että toi yksi palaa tuolla. Toi vissiin kuoli. Toivottavasti toi kuolee. Sitten olisi enää toi yksi. Laitaan säkkiä tuohon tulta. Tuu vaan. Saat piiskaa muuten. Täytyy toivoa, että ne ei tule yhtään enempää näitä. Mikä? Ja nää tapetaan tästä sit vielä ihan kunnolla sille, että kaikki ruumiosat lähtee irti. Näin. Kerätään kaikki ruumiosat. Nyt tehdään tälläin. Otetaan toi tuolta. Ollaan veressäkin näköjään. Ui hitto kun lennettiin. Hyvin räjähti toi ruumis ainakin tosta noin. Tehdään näin. Kani tonne. Me syödään toi, sen jälkeen mennään peseytyä. Sitten me laitetaan se noit varottimia tohon, että ne ei kannata tulla mennä. Mä oon nyt te... Hei, tää elää vielä. Ei, sinä et lähde vittu mihinkään. Alat tulla tänne. Jäädyit se. Jätkällä muuttuu naama ja kaikki, noin noin. Ja näistä aletaan tehdä sit kuule kunnon banaanit tohon ulkopuolelle. Syödään toi. Nyt täytyy vaan rukoilla, että me ei kuolla, kun me mennään tänne veteen. Tää on niinku tää kaikkein pahin aina. Sit me kuollaan kohti jonkin kylmyyteen, kun me uidaan täällä, kun me halutaan toi veri pois. Täytyy toivoa, että semmoista ei tapahdu. Tästä voi nyt ehkä tulla sitten semmoinen 20-minuuttinen jakso, kun ollaan jo vähän yön päälle pelattu tätä yötä vasten oikeastaan. Tämä yö varmaan loppuu tämän videon aikana ja päästään aamuun, niin sen kunniaksi voidaan tehdä sitten vähän pitempää videoa. Nyt taas vähän lämmittelee tuohon noin. Kolme puliveivaria tuli tänne ja me aletaan nyt tekee sitten semmoista, löydetään täältä jostain tuolla. Tehdään tollanen. Mikä toi ääni on? Laitetaan tohon tollanen, aletaan tekee sitä. Kaksi päätä. Tuossa on jalka. Käsi. Jalka, jalka. Kivi. Löytyisikö täältä nyt yksi pää pitäis löytää jostain? Tää pitäis olla jossain. Kivi vaan löytyy nyt. Jalka. Jalka. Ei hittolainen. Tästä on kirves tuohon käteen nyt. Kyllä tää pitäis pää olla jossain kyllä. Ei saakeli. Naiset on vielä pahempia mun mielestä. Noi miehet. Tuu tänne vaan, en mä tee sulle pahaa. Aattelin tässä vaan laittaa ruokaa, sä voit tulla kans syömään. Tulis nyt tänne, että mä saisin sen yhden pää. Mut puuttuu kaksi päät tosta. Voisin tehdä ehkä toisenkin tonne vielä. Voisi ottaa tuolta suoraan toi, koska meillä olisi kuitenkin aika paljon kaikkea ripulia sit tuohon. Käsiin saatiin mennä hakemaan lisää täältä meidän majasta näet. Siinä on lisää. Käsi. Jalka. Käsi. Tää on kivi. Ja tää yö kestää nyt näin hemmetin kauan. Laitetaan toikin notski tosta noin. Nähdään täällä jotain. Jalka. Missä kaikki päät on? Mä tapoin monta tyyppiä, mä en saanut mukaan yhtään päätä.
Aha, nuo kädet houkuttelee ilmeisesti tuota liskoa tänne, kattokaa kun nuo kädet lentelee täällä. Tuossa oli pari liskoa meinaa. Näistä tappaa. Ah, siinäkin on jalka. Mistä toi ääni kuuluu? Mulla muija tuli tänne. Tuosta puuttuu kaiken näköistä. Kivi on ihan tarpeeksi näköjään. Missä ne kaikki päät on? Mua nyt ihmetyttää. Näitä jalkoja on täällä ihan hemmetisti. Mä katsoin, että jalkoja tarvii sit vielä. Tästä tonne vähän lehtiä. Syydetään toikin tosta. Tonne uudet marjat tulee. Ai mulla on nää tukikki tää. Kattokaa, toi yksi lagaa vieläkin tuo. Pystyskö sen tappaa? Tää hakee nää tukit täältä nyt, kun tää yön pimeys kestää näin kauan. Lisää muuria vaan sitten. Tässä on näkyy yksi muuri väsää vielä tässä jaksossa. Nää yö on kestänyt nyt ihan hemmetin kauan. Tää on niinku kaikkein pahinta aikaa tää yö vielä, että mun mielestä tää sais kyllä lyhyempi olla paljonkin. Koitetaan nää edes, mikä puu kannattaisi kaataa. Kaadetaan vaikka tää. Ei näe mitään. Pitäis olla se taskulamppu. Saadaan tehdä näin. Nähdään jotain, otetaan toi sytkäri tuohon. Tosi pimeä. Tapahtumarikas jakso taas oli jo selvitti. Hemmettiin ensimmäiset tommoset kunnolliset hyökkäykset, jotka jääty kiinni. Tapettiin 3 puliveivaria ja 4. tuli sinne, mutta onneksi ei sitten... Mikä? Mikäs helvetti toi on? Mikä tää on? Ei mitään haju. En oo tommoset ennen nähnyt. Puuttuuko meiltä nyt 14? Vittu, saadaanko me tää muuri ainakin tässä? Joo, 2 puuttuu enää. Otas toi sytkäri pois, täällä katsotaan pikkasen valosampaa jo. Varmaan tarvitaan noita tikkujakin vähän lisää. Ja tosiaan kaikki vinkit on tervetulleet, mitä en ole nyt vielä huomioinut. Joka päivä niitä vinkkejä tulee ketiin, ja hyvä homma, ihan hyvä homma. Mitäs nyt? En mä niitä pudottanut. Noin, saatiin tuokin muuri tosta. Tos aika ideaali vähän käydä taas seivailemaan tässä välissä. Toinen yö perä ei. Tästä me ei tulla selviä enää. No. Meikäläinen ehkä voisi lopettaa tämän jakson tähän. Seuraavassa jaksossa koitetaan päivitellä muuria vähän lisää. Tehän noi karkottajat tuohon ulkopuolelle ja pitää möngertää, että loitoa. Tää tulee olemaan todella tuskaa, koska mä nyt toisen yön melkein vissiin perään tähän, kun mä nukuin ton päivän tossa periaatteessa. Ei olisi kannattanut ehkä seivoa. Mutta me nähdään ensi jakson parissa. Se on moro!